Zugspitze ja Saksan korkein vuori, 2962 metriä, ja minä en varsinaisesti rakasta korkeita paikkoja. Tänään mä testaan yksi Saksan tunnetuimmista maisemapäivistä. Eka Eibsi, mitä on sanottu Saksan kauniimmaksi järveksi, ja sitten Zugspitze. Ja sinne hintaa pitäisi olla 80 € vissi hissilippu. Kirpaisee jo nyt. Mä annan tämän videon lopussa sitten tuomiota, kannattaako maksaa 80 € Zugspitzesta vai riittäisikö vaan Eibsi. Eka lähdetään kertoa Eibsiin, 7 kilometriä on matkaa. Semmoista mietit, että tähän paikkaan pääsee. Parkkimaksuhinnalla olisi ollut 9 €, 4 tuntia ja Zugspitzelle pitäisi maksaa 80 €, niin kannattaako oikeasti? Nimittäin musta tuntuu, että nämä maisemat on niin hyvät, että ei kannata kyllä 80 € lähteä tuhulaamaan. Sitähän mä en tiedä ennen kuin mä käyn siellä Zugspitzellä. Tuohan näyttää oikein kivalta kyllä, että pääsee tuonne polkuvedellä tonne Jorpakolle. Siellä on 7 pientä saarta, missä voisi käydä ja ehkä vaan jopa pulahtaa uimaan. Nimittäin ainakin tuolla on joku ranta, missä ihmiset näyttää uida, niin kai tuolla Jorpallakin voi sitä käydä polskimassa. Joo, mä tyydyn tähän kävelyyn. Tää on ihan kiva näin. Tänne on moni muukin turisti lähtenyt, enkä pelkästään vaan minä. Tuntuu olevan suosittu paikka ja kyllä ymmärrän. Mutta kattokaa näitä maisemia. Vau! Täällä on niin kiva rauhallista verrattuna Intiaan. Ei yhtään autoriksakaveri ole tyyttämässä korvan juuressa. Aika helppoa maastoa tää on ollut. Pikkuinen ylämäki tossa oli, vähän sykkeet nousi 140, mutta muuta ihan todella helppoa. Peruskuntoinen pärjää siis ihan hyvin täällä, jopa minäkin. Nyt alkoi ihan kuule hengästyttäänkin. Pitäisikö mun vähän hiljentää vauhtia? Pitää muistaa, että mä en ole nuori enkä hyvä kunto. Nyt on 3 kilometriä kävelty, hyvin sujunut matka. Vähän tuolta metsästä maisemaa ollut. Välillä tuo järvikin tulee näkyviin, mutta no nyt itse asiassa tulee aika todella hyvin. Näin tuossa siskoja ja veljiä eli intialaisiakin. Ei nekään kyllä hirveästi mölyn. Eikä ollut autoriksakaveritakaan. Lähellä oli 4 kilometriä kävely, takana näkyy Zugspitze, eli 3 kilometriä vielä jäljellä. Sitten hakee autosta takki ja ostamaan hissilippu. Mä tajusin sen, että eihän mä halua mennä semmoiseen hissiin. Se kuitenkin heiluu ja kiikkuu ja kaakkuu ja mähän pelkään siellä. Ei hyvä, mutta nyt kyllä se on mentävää, kun on tullut luvattua. Eibsissä kiinnostavaa on se, ettei se tunnu rakennetulta elämykseltä. Se ei yritä myydä itseään, kävelet vain rantaa ja maisema on siinä. Ja juuri siksi se nosti Zugspitzelle riman korkealla. Jos alhaalla saa jo näin paljon, mitä ylhäällä pitää tapahtua, että lähes 80 € lippu tuntuu järkevältä. Ruuhkaa varmaan kesällä, kun nyt tuntuu, että on jo paljon turisteja. Niin mitähän sitä on kesällä, kun ihmisillä on enemmän vielä lomaa. Voi olla, että jos sitten niin rauhallinen ja kiva paikka kävellä, mutta ainakin nyt tää toimii tosi hyvin. Nimittäin kun nytkin katsoo tuonne eteenpäin, niin ja mitkä maisema. Kelpaa. Tunti 20 minuuttia, 7 kilometriä kesti tuo Jorpakon kiertäminen, maisemat aivan upeat. Hintalaatu vähän helkattiin hyvää, ei tarvitse maksaa kuin parkkimaksu, vaan vesipullo sinne olisi kannattanut ottaa mukana, mitä tää jano on nyt. Suosittelisinko ehdottomasti, kannattaa tulla jos tässä lähistöllä tai vaikka vähän kauempanakin. Rauhallista, kiva kävellä. Toki ihmisiä täällä on paljon, siihen kannattaa varautua, että on ihan turistipaikka sitten. Ainakin nyt näin toukokuussa, niin täällä oli sen verran rauhallista, että ei häirinyt ainakaan muut ihmiset. Eli sanottaa 5/5, mutta voisi sanottaa 100/5. Nyt Zugspitzeen lipuostoon ja pelkäämään sinne. 69 € maksoi hissilippu, ei ollutkaan 80 €. Tässä tuntuu tuossa heti säästä. Vähän mua jännittää mennä tähän kaapelihissiin. Mä en tykkää ollenkaan noista. Mä pelottaa jo valmiiksi, mutta tosta ne näkymät sieltä on sen tuon rahan arvoisia ja sitten sen pelon voittamisen arvoisia. Aikuinen ihminen pelkää. Semmosta se. Mä en kyllä ymmärrä, miksi mä teen itselle tämmöistä. Mä oon sanonut monta kertaa, että älä lähde tämmöisiä. Miten mä oon täällä. Mä kohta lähden karkuun ja ostaa joku muun kuvan. Mä oon tuonne ylös ja sanon, että on käynyt. Vähän todella iso tää kaapelihissi. Joku sanoo, että Saksan suuri. Varmaan tää ehkä on. Ainakin tuo Saksan korkein kohta, mihin me on menossa 2962 metriä. Tää on aika tasainen kyyti. Tässä ei edes pelota. Yllättävää. Joo, okei. Nyt alkoi pelottaa. En halua katsoa enää tänne ylöspäin. Tää heiluu. Ei hyvänen aika. Miksi mä teen tämmöstä? Eihän tämmöstä kenenkään ollut pakko lähteä.
Ei voi katsoa ylös, ei voi katsoa alas. Älä kato ylös. No kato vähän. Kukahan tää on suunniteltu tää systeemi? Kestääkö tää oikeesti? Toistetaan nyt kaiken tää arvosta, eli 69 € ja peloarvosta. No, sen näkee kohta, nimittäin perillä ollaan. Hyvät maisemat täältä kyllä on, ei ainakaan tunnu sille, että olisi 69 € mennyt hukkaan ja semmonen pelkäminen. Tuolla vielä oikein 100 lunta, on luntakin, totta kai täällä näin korkealla on lunta. Täällä on muuten kylmä, voitteko uskoa? Varmaan joku nollassa. Palelee korvia. Jos ei ole vielä tullut selväksi, niin mullahan on siis korkeampaa kuin kammo. Mua nyt vähän alkoi pyöryttää tässä. Meni vähän liian lähelle. Joutuu täältä verkon alta kattoo, ei uskalla katsoa tuolta ylhäältä. Ei jumakauta. Ei elekatti mun kanssa. Naurattaa itseäkin. Miksi mä oon täällä? No sen takia, että täällä näkis maisemia, sitten mä kurkistan tämmöisten verkon alta. Ei elekatti. Mä ois ollut niin makea kuva saa otettua tuosta Aipsista, missä mä äsken olin kävelemässä, mutta en mä uskalla mennä. Anteeksi. Ehkä tästä. Tää tuntuu ehkä paremmalta. Tästä mä uskalla mennessä. Joo. Juu. On se hyvän näköinen tuolla Aipsia kyllä. Mikä tässä näissä maisemissa on tehdä tämmöisiä videoita takaa mielikin lepää, että täällä on rauhallista ja linnut lentelee ja oluttakin sais, mutta limukkaa tyydyn tällä kertaa. Mä vielä nautin hetkestä, mä lähden pelkäämään sen hissiin takas. Kiva käveleskellä ulkona. Videon alussa mä kysyin, että kannattaakohan käydä täällä SuxSpeedissä maksaa 180 €. Okei, lippu oli 69 €, vähän halvempi lippu, mitä mä luulin. Onko nämä maisemat sen arvoisia? Olisiko riittänyt Aipsia? Joo, riittää varmasti ihan Aipsiakin, mutta onhan tässä oma tunnelma, kun sä oot niin korkealla. Ja mulle vielä korkeampaa kuin Kammoselle, mua vähän koko ajan pelottaa täällä olla. Siltikin mä nautin. Nyt tää maisemat on huikeita, täällä saisi ruokaa, juomaa ja kaikkea. Näitä kahta ei oikeastaan voi arvioida samalla tavalla. Aipsi voittaa järjellä, se on helppo, kaunis ja hintalaatuisuudeltaan todella vahva. SuxSpeed taas voittaa elämyksenä, se on kallis, mutta siinä on se tunne, että olet oikeasti jossain erityisessä paikassa. Ehkä päivän vastaus onkin tämä. Paras diili ja paras muisto eivät ole aina sama asia. Mutta sanoisin, että 69 € on paljon rahaa, mutta kyllä kannattaa maksaa se ja tulla katsoa nämä maisemat, nauttia tästä ilmapiiristä. Täällä on rauhallista, tietenkin turisteja täällä on paljon. Hissimatka, siitä selvitään. Ainakin toivon, että mäkin selviän vielä takaspäin siitä, vaikka pelottaa nyt jostain syystä taas. Vaikka mä tiedän, että se menee tosi hyvin tännekin. Tästä vielä imaisen viimeiset puhtaat ilmat ja maisemat muistikuvaa ennen kuin palaa Intia. Kiitoksia, kun katsoit tämän video. Ehdottomasti tulkaa käymään Aipsilla, SuxSpeedissä. Nauttikaa saksalaisesta maisemista, ruuasta, juomasta ja kivoista ihmistä. Ainakin yleensä. Moro!